niinku viimeksi juteltiin tai toissa kerralla vai milloin se oli, juteltiin Edvin kanssa, niin tavallaan samanlaista fysiologista dataa sen saadaan sitten tähän muiden proof of conceptiin ja tähän tuotekehitysaiheeseen sen tota, subjektiivisen mittarin lisäksi. Kyllä. Ihan huikee. On. Ei muuta. Sampo meinasi jo, että avataan vasta huomenna, mutta mä olin silleen, että en mä viitti odottaa. Joulu on tänään. Kyllä. Siksi me ollaan täällä näiden valojen kanssa, että muuten me oltaisiin ollut päivällä jossain muualla. Ja me oltaisiin ollut ehkä oikeassa metsässä, jossa perinteisemmin ollaan, mutta nyt me ollaan tosiaan nyt tässä puistossa. Ei malttaneet. Pojat ei malttaneet tällä kertaa. Joo. Mutta joo. Tää on upea. Mä oon tosi iloinen tästä näin.